ja käy. Ei me osata puhua. Laitapas tuota intro. Uikka Hunting. Erähietaniemi podcast. Nähdään kaadolla. Ei! Se on vaihtunut. No. Hashtag nähdään kaadolla. No niin, mistäs me aloitetaan tuota... Aika paska oli tuo aloitus. Oliko? No ei taas. Mikään. Onko se joskus ollut hyvä? Ei. Se on. Se on meidän oma laatuinen. Niin, nimenomaan oma laatu. Niin. Joo, kesä vierähti. Kesä vierähti, joo. Eikä paljon jaksoa tullut pihalle. Ei tullut. Oli lämmin kesä. Oli. Käytiin Lapissa vähän kalastelemassa. Joo. Siinäpä se olikin sitä, niin. Se reissu. Joo, viikko oltiin reissussa ja 2 päivää soudettiin. Mä sain pari ahaventa ja... Mä sain joelta tuolta Koskelta haua. Ei jumala, niin olikin. Mä en saanut kalan kalaa. No, lähdettiin arvokala oikein kalastamaan. Joo. Joo, sieltä tulee murskekuorma. Tilasta se jotain. Joo, tilasta. Tulee. Oho, väärä piha. Joo, sitten alkoi koiran irtipitoaika ja kyyhkyset ja sorsat ja peurat ja kauriit ja kanalinnut ja... Nyt on alkanut kaikki, paitsi ei ole vielä hirveä. Hirveä on vielä vähän. Hirveä. Oh, mites AJ, oliko kyyhkysiä? Sulla ruokinnalla ainakin oli ruuhkaa. Mutta... Oli siellä jonkun verran, että mähän aloitukseen päässyt, että mä sitten viikonloppuna kävin. Montas mä ammuin? 4 vai 5 vai 6? 6. Sitä mun tuossa kanalinnostuksessakin yhden sivutuotteen. Niin olikin, joo. Oli muuten ihan hyvä, kiitos. Niin joo, sä veit sen kotiin. Jaa, sä söitkin sen vissiin. Joo. No mä sain vastineeksi peura ulkofilet. Niin joo, se totta. Pojat paistui tuossa mua ootellessa, niin peura ulkofilet pihviä ja valkosipuli pottuja oli. Ties teidän kyyhkys ruokinnalla. Joo, eipä siitä sitten sen. Paljon meni hernettä tänä vuonna? Olisiko me nyt 800 kiloa ja mitä me saatiin? 9 kyyhkyä olisiko. No mä käyn aloitukseen päässyt, mutta tuliko mä sitten, milloin me käytiin sinä ja... Oliko se joku seuraava päivä? Ja... Niin, ei linnun lintu. Kyllä niin hiljainen oli aloituskin, että meillä oikein noutajamies tuli mukaan sinne ja se aamulla laittoi viesti, toinen koira aukasi. Tassusa ja ei päässyt sitten tulemaan, niin tuli iltalennolle, niin ei yhtä puolta. Yhden mä sain sitten ammuttua, kun koiramies oli lähtenyt. Joo, mikä oli ihan... Haulikko mukana tällä reissä. Paikkali. Sillä putuaa. Oh. Tulevissa jaksoissa ehkä tuutte näkemään tästä haulikko-asiasta. Joo, Paikkali vs. Winchester. Mm. Se on muuten pomppuhaulikko myynnissä, jos se on kiinnostunut. Ai, ihan osti Paikkalin. Joo, mä ostin. Joo, kyllä nyt kehuu sitä. Ja eikö joka ikinen laukas, minkä laukas on, tippunut no, alas? No melkein, joo. Tai joka riistatilanne. Niin. Ei ole ihan ykkösellä aina puonut, mutta... Ei, joskus ei. 4:lläkin näkyy ainakin kamerassa. Että tuota... Ei, 3:lla. 3:lla. Joo. Laittomasti saa. Niin, ei. Joo. Sitten käytiin sorsametällä. Joo, Kyyjärvellä oltiin. Oltiin, joo. 3 tavia. Niin. No niin, ei huono. Ja. Ei se ollut huono. Hyviä paikkoja. Pumppuhaulikko oli mukana. Ja, sitten ei oliko heinonsorsaa liikkeelle? Yllättävän vähän iltasella kyllä lenti ja kaakana. Kaakana. Se on erikoinen lintu se kaakana. Mutta me aloituspäivänä oli helekatin hyvä keli. Se oli niinku ihan oli nappi. Jo. Ei paastanut aurinkoja, oli hyvä. Ja. Lauantaina sitten tulikin kaatamalla vettä, niin keskittyttiin sitten ehkä johonkin muuhun. Joo. Tuota, aloituksessa niin... Olisiko ollut 5 vaille, niin siinä semmoinen 25 sorsan parvi pyöri ympäri lampeen. Lähti niinpä, pois. Niinpä tieti. Perus. Aina. Ne tiesi sen kello. Mm. Mutta en mä mihin. Laskeutuiko ne onnekin sit sinne toiselle lammelle tai jonnekin? Järvelle varmaan lähti. Järveltä me muutama porukka ajettiin Jykän kanssa sitten, kun käytiin vähän tiedustelemaan ne iltalentoon. Niin karkuun. Ei sitä iltalennosta. Muutama, ammuttiinko me kertaa? Kerran ammuttiin. Joo, ammuttiin. Kokeiltiin ja ampui Jykää ja Hartsa ampui kans sitten. Joo, mutta ei saatu mitään. No niin. Sitten kun se tulee nykyään niin aikaisin tuli jo pimeetä, niin, niin ei oikein nähnyt veneellä. Joo, oli vähän matkaakin vielä sitten veneellä ja
järvi on niinkin syvää kuin puoli metriä on keskimäärin syvää, niin tuota, siellä on pikkusen kiviä ja kaislikoita oli, niin se takaisin tulo oli vähän semmoista. Meni vielä ohjaus rikki veneestä, niin, tuota, no niin. Käsi ohjattiin sitten. Hopo suunnisti keulassa. Mutta ei se läheskään pelottanut niin paljon kuin lauantai-iltana tultiin. No siitä nyt sitten ei se Silloin löydettiin pari kiveäkin. Löydettiin. No niin. Pimeetä oli ihan helvetin pimeetä. Mä sanoin Aleksi, että tiedätkö mihin mennään? Tiedän, että tossa on meidän ranta. Ja päästiin rantaan, niin vittu siinä oli joku siilo ja kaikkea. Mutta ei, ei ainakaan ollut suuri rannassa, kun lähdettiin mitään siiloon. Niin. Tämä onkin väärä ranta. Mä en niin kuin nähnyt mitään siellä. Joo, valoja kohti ajeltiin vai? Ei niin kuin mitään. Ihan sokkona. Löydettiin me perille ehjinä. Joo, ei mitään siinä. Että... Kahteen kiveen vähän kopsahti moottori sinne. Siellä oli leirintäalue, niin siellä oli Toyota tuo, niin. Ei kun japsiautojen kokoontumisajo. Niin. Kyllä, käytiin siellä pyörähtää. Käytiin katsomassa, kun amikset siellä esitteli vehkeitä. Ihan näyttää vanhoja koruilla, oli nättejä autoja. Niin. Oh. AJ:llähän kanssa taveja aika monen. Oh, kyllä mä muutama ammuin. Ja mäkin ammun perhosta sitten yhden taviin silloin. Kun oli sinun tärykalvoja koeteltiin sinne. Ai niin, niin olikin, joo. ja joo. Tuota, kanalinnustuksen ennakkoreenireissuja. Mm. Missä sä, oliko AJ aloituksessa missä? Mä olin karhumetään. Eikö sä, niin sä olit, joo. Kerropa siitä reissusta vähän. Lieksä Ilomantsin akselilla oltiin, mutta eipä siellä, en patruunalta laittanut kertaakaan pyssyä. Että... Olipa liikettä. Oli, helvetin. Oli siellä nalleja liikkeellä, mutta kun oltiin aina vähän... myöhässä joka tilanteessa. Pikkosen nauro, kun tuli AJ:lta viestiä. Nyt on mun haukku päällä, no. Haukku päällä. Punaista hakkaa mitään. Tai nyt vielä räkkäri näytti. Kaasu pois ja sinne. Niin toinen jämpti tulee vastaan. Oliko se viides päivä vai mikähän se oli? Vittu, kun viisi päivää on hakenut tyhjä ja ensimmäinen tilanne, niin ei vittu. Siellä leikkivät toisen koiran kanssa. Alkoiko masentaa yhtä? Vittu, alkoiko masentaa. Mä tämän seuraavan päivänä helvettiin tänne. Joo. Sillä oli paskoja ja löytyjä jälkiä ja avattuja ampiaspesiä ja kaikkea. Mutta mm. oli aina, se oli sitten aina joku muu jo kerennyt sitten. Joo. Niin, niin. Pari ensimmäistä päivää oikein nukuttukaan ja yötä päivää myssättiin siinä. Mutta kun siellä on niin perusti sitä väkiä, että... Niinpä. Kauhean ralli päällä. Joo. On, on. Joo, esimerkiksi alueelle tuliko meille yksi vai kaksi kaatolupaa, mutta... Hmm. Nallet hävinnyt ihan kokonaan, ei ole saanut minkään näköistä. Joo, ne pentuetkin on hävinnyt. Ja no. Sitten meidän oma lupa saatiin, kun tulin kotiin. Niin oliko se nyt hetkinen? Milloin mä tulin kotiin? Mä tulin niinku tiistai vai keskiviikko kotiin niin torstaina ammuttiin sitten vetelistä. Joo. Oliko se mukana siinä jäljissä? Oli. Viereinen passi. Viereinen passi. Mutta siinä kävi lihoille vähän huonommin. Joo, se oli rikini. Rikiniä oli siinä, niin meni monttuun koko elukka. Aa, niin just. 179 kiloinen naaris. Aika iso. Oli iso. Kestikö kauan, kun tuli tulokset? Ei, pari päivää. Niin, tää niin. Meni. Oh. Olisiko ne viikonlopun aikana ilmoittanut siitä? Että... Joo, eipä sille tehdä mitään. Se meni koko varmillinen tilanne. Mutta... Niin se on. Minkä se ole mahtaa? Mm. Sitten kanalinnustus alkoi. Meillä oli ihan hyvä aloitus. Viikonloppu. Turnee. Perhossa oltiin ensimmäinen haukkuun kajolle. Mm-hmm. Kyllä oli mahtava fiilis. Kyllä itse oli töissä silloin, niin, kävi sitten aina välillä puhelinta katsomassa. Niin. Kyllä aina tietää, milloin pojat on metällä. Yleensä kun 500 instaviestiä tai tykkäyksiä tai jotain. Ja sitten Snapchatissa tulee kaiken maailman videoita. Mutta siis oli. Kyllä Aleksi tänäkin hyvä fiilis tuli, kun sai ammuttua kajolle. Mm-hmm. Kyllä. Se, oli, se päivä oli vielä niin kuin aivan... Vertas edellisviikonloppuun, kun reenattiin, niin oli haukkuja mm-hmm. koko ajan. Olisikohan, mitä se oli? 4 tuntia 10 minuuttia kajoa haukkuaika. Ja... Se on pystykorvaa. Missä se AJ oli silloin, kun Aleksi ampui? Nukkui. Vuorot etupenkille. Vittu oli niin väsynyt säätänä. Tämä joo. Vielä sitten, vittu, tähän vielä yhden reissun käy, niin tämä tulee sieltä avaamaan. Hei, ampuu kajolle linnu. Mitä vittu, aivan silmät ristissä. Lähettiin mökille, mä olin vielä siinäkin sillä, että mä olen oikein tajunnut, mitä tapahtuu. Joo, se päivä oli huono kyllä, että se kajo haku oli semmoista, että perseen reikä vilkkuu koko ajan siinä ja ei siitä tullut mitään. Saatiinko yhtään lintukontaktia edes? Ei tajuttu saa. Sitten tuli se
viimeinen, niin tuota, se oli kyllä hyvä. Olisiko 5-6 kertaa pöllytetty samaa poikana ja ammoin kahdesti ohi vielä. Ja piekkari kohistettu 100 metriä, ei yhtään kameraa mukana, pelkkä piekkari selässä. Ja oli vähän semmoinen fiilis, että no katsotaan vähän vielä tätä. Ja niin sieltä vaan puotettiin. No niin. Aamulla saatiin pari kanssa. Joo. Nevalta. Siinä oli ihan sopiva lento. Ei ollut vielä poikaset tullut Nevalle, että oli niitä aikaisia. Kyllä, kyllä. Sielläkin on. Mutta pitää katsoa ainakin nyt noita videoita nopeasti, katsottiin läpi itse, niin hyvä, ainakin teillä oli aamu siellä, oli hyvä sumu. Oli kyllä, joo, keli oli hyvä. Olisiko ollut asteen pakkassa? Olitte niin kuin turvepellolla. Se oli vanha turve, sitten on tuotanto loppunut. Ne lentää siitä sitten jotenkin ylite vaan. Ei, siihen ne istui viereen soimaan. Niin. Monta tuli siihen Nevaan, mutta kun siellä oli niin paljon väkiä, niin ei tohtinut ampua siihen Nevaan. Aa, niin, kyläillä, niin. Sitten muutama sattui lentämään ohi. Mutta ei se pitkä se lento ollut, että ei. Mitä niitä tuli, niin ne on GoPro 10 minuutin pätkällä kaikki tilanteet. Et sitten oli kyllä kahvinjuontia se loppu ja käytiin sitä yhtä oletettua haavakkoa ehtimässä Saksan seisojalla siellä. Ja meikäläinen ampui, niin pörshöhenet vaan lähti ja jatkoi matkaa. Niin justiin. Joo. No itsekään ei aloitukseen päässyt yllättäen, oli silloin töissä. Ja, mutta nyt alkaakin 2 viikon lomaa ja lähdenkin ensi viikolla Puolankaan lähden metälle. Ja meillä vähän siirtyi, meillä piti lähteä niin kuin tämän kuun viimeinen viikko sinne, mikä vaihtuu sitten lokakuussa kans, mutta siellä alkaa hirveen metästys ja lokakuun ensimmäinen viikonloppu. Niin. Joo, se harmi siirtyreissu, mutta ei se mitään, Puolangalle mä menen kuitenkin sinäkin viikonloppuna, että mä menen sitten Kyyjärven porukan kanssa sinne, missä oltiin viime vuonna kiinni. Oletko ostanut luvat jo sinne? Ei ole, kun ne on seuralta. Aa, niin ne luvat, ne ei ole valtionmaita. Kuulemma on mennyt lupia tosi paljon siellä, että viikonloput meinaa loppu kaikki myytyviä. Niin. Näin mä muistelin, että seuran luvat oli myynnissä sitten ja seuran mökkikin taisi olla. Niin. Ne on ihan siinä joku laskettelukeskus, kun siinä on vai mikään, niin siinä. No niin. Afterskiitä sitten joka ilta. Niin jo, joo. Mutta etteikö te nyt viikonlopuksi lähdette taas Perhoon? Perhoon, joo. Mennään, vuokrattiin kosteikko sieltä. Ja joo. Siinä pitäisi vähän sorsaa ja teertä ja kaurista ja kaikkea mitä saa ampua, niin yritetään. Niin. Ja kai, että me sitä mehtoa niin kun lähdetään. Kyllä, se vielä on tietoa ainakin sitä yhdestä isosta metosta. Kyllä, siinä muutamia löydettiin ja siinä ihan mökin vieressä soidinta käytiin kahtoa pari kertaa ja kyllä siellä niinku teeriäkin siinä ihan kosteikon vieressä on, mutta sorsia ei näkynyt enää hirveästi. En tiedä, käydä iltaisin kahtoa, onko lentoa. Niin, kyllä. Siitä sitten painellaan, lähdetään perjantaina Perhoon ja sunnuntaina painellaan sitten Lestijärvelle ja Lestijärvellä ollaan sunnuntaista sunnuntaihin. Mm. Salo erä ja matkailu lähdetään sinne, perinteinen reissu ja taitaa olla meikäläisellekin 4. vuosi siellä peräkkäin. Mulla on toinen vuosi lähtee. Joo, mulla oli kans ajatus, että mä lähden sinne, no keskiviikkona mulla loppuu yövuorot, että siitä olisin lähtenyt, mutta nyt jää Lesti välistä ja pitää lähteä Puolankaan. Itse nyt Puolangassa käyn, onko mä 4 vai 5 vuotta ollaan käyty siellä. Niin. Joo, kyllä mullakin vähän semmonen takaportti, että jos Lestijärvellä ei lintua, mutta onhan siellä, niin sitten pyyhkäsin sinne Puolangalle loppuviikosta, mutta meillä varmaan tuossa on kaurisjahtiakin siinä Kannonkoskella. Ja veteliinkin pääsisi. Vetelissäkin olisi. Että kyllä se vähän sorkka kiinnostus siinä. Kyllä se on varmaan mahaa täynnä, jos siinä on nyt alakuviikko tai 5 päivää vetää. Niin, kyllä, kyllä. Puolangalla on maasauna. Niin, no se on. Täältä särviitään niin kuin eri suuntiin. Niin. Joo, kohta ruvetaan käymään kauppaan. Ilmaiset juomat muuten Puolangalla. No siihen ei riitä perse kellään, että satana sulle pitää antaa ilmaiset juomat. Joo. Ei, siinä kesälomat vietellä pois. Ei, no välillä niitä tulee yhteensä silleen, että vissi tai kuitenkin kaikki kameravehkeet ne menee nyt Aleksille ja niille, ja pojat ottaa podcast-vehkeet kans mukaan, niin saa sieltä vähän jaksoa sitten. Niin joo, otettiin vaan tässä nyt vähän semmoiset kuulumiset ja mitä kaikkea sitä ollaan touhuttu ja mitä touhutaan. Niin. Kyllä, nyt oli Hopollakin pitkä kesälomajakso oli ja oli puhettakin, että ei nauhoitella eikä tehdä videoita eikä mitään, että täys toppi sitten ja yhteistyökuviota vähän hierottu tuossa ja
lähtee uudet kuviot, uusi kausi liikenteeseen, niin tulee ihan uutta materiaalia, uutta kameraa ja kaikkea mahdollista. Kyllä, seuraava jakso mikä tuleekin, niin tulee Kyyhkysestä ja sit oli just poikien kanssa puhe, että aletaan joka kuu 15 päivän jakso pihalla ja sit jos on hyvin matskua, niin sit saattaa tulla kaksikin jaksoa niin kuin samasta aiheesta. Kanaalinnustuksesta tulee varmaan 5 jaksoa, mä luulen. kyllä, varmaan yksi voisi tehdä semmoisen ihan koirajakso. Joo, sitä on toivottu, että olisi ihan... Ja sullahan on sitten, jos hirvijaksoa otetaan, tulee pojille, ja, niin jos sulta saisi vähän lainaa niitä, kun sähän ostit koiralle ne liivit ja ne, niin... Niin tuo, mikä on Lokkami? Lokkami. Sitä kokeiltiinkin tuota Kajon kaulassa. Joo, niin. Aika suurelta näytti sen kaulus. Oo. Kävin muuten eilen, ei vai toissa päivänä, niin Kajoa tarjoamassa hirvelle. Aha. Oli kolmas kerta tie yli, niin mä otin sitten kiinni. Se hyppii ees sun tassu siinä. Milloin aie sinne sun YouTube-kanavalle tulee muu kuin intro-video? Kyllä se Anssin kanssa ollaan suunniteltu kovasti sitä hirvijaksoa. Että joo. Kyllä me justi eilenkin se soitti mulle ja se oli just tullut droneen hiljaisemmat siivet ja kaikki, että joo. Päästään kuvaamaan silläkin haukkua ja... Kyllä sitten tulee toinenkin kuva ja kaveri Juuso tulee kuvaamaan. Melkein voisi jallupullon lyökö vetoa, että saa elukkaana viikonloppuna. Ei varmaan, kun kameramiehen niin on. Ei, se on niin. Aina, se on aina. Mulla vasta onkin jo tälle vuotta yksi hirvin nuri. Ah, niin, joo, hyvin. Kesällä kolarihirvi. Sä oot vähän tuolla sorkkapullolla eellä. Joo, peuran vasaankin pääsin tuossa niin. Täräyttämään. Niin, ja nythän tuli mieleen, teillä oli kesällä, teillä oli Aleksi ja Jykän kanssa se... Tuo, ei ketään kaikkea tuli siinä kalakisassa. Ei meillä mitään, ei me. Ei. Mä tuossa odoteltiin Aleksin ja sohvalla kysyi tuolta AJilta, että mikä se teidän veto oli. 100 tai 200. Sitten mä ihmettelin, miten se alkoi hikoilemaan noin paljon sitten. Joo, kyllä kun meillä oli puhe, että Lestijärven reissuun asti, niin otetaan isoin kalareissu. Ja kaikki kertoimet lyötiin ylös ja kaikki. Ja 200 euroa per naama. Naama ja meikäläinen taitaa olla johossa sillä. Ketä ne oli? Minun yhtymänä. Ketä ne oli? Aji. Oliko Jykää siinä? Joo, Jykää kanssa. 7,8 kiloinen hauki, että ei nyt niinku mahoto olisi ollut. Että... Tuliko se sillä reissulla, kun oltiin sillä teidän äitin mökillä? Joo, Kivijärveltä. Joo. Aji uistimella, mutta ei siitä saa yhtään alennusta. Ei todella. Ei viitti, ja sitten sen pohja. Niin, se ihan tahalla, että et saa iso. Anna edes kymppi, se varmaan maksoi kymppi se uistin alennusta. Niin joo. Äijä, saattaa tienata, otapas nyt 600. Neljä sataa, kun hän saatana itse anna itselle rahaa. Niin. Kyllä se ihan kiva tolleen kesälomarahaksi. No joo. Sä maksat tuon reissu. Joo. Melkein. Niin joo. Joo, ei siellä kallis mökki ole, niin sen maksaa. Ja vielä vähän jää taskun pohjallekin. Dieselitkin maksaa. Tää noin riippuu vähän. Miten sä muuten aji, sä sitä sun vanhaa haulikkoon, eikö sä sano jollekin metästyksen alulle? Onko sulle tullut viestiä? No tuo... Joo, serkkupoja. Poika. Serkkupojan poika. Joo. Kuulostapa typerältä. Serkun poika. Sille ehkä. Se nyt tulee viikonlopuksi tuonne metäälle perhoon, niin se testaa sitä. Että se on justiin saanut kortin tänä vuonna. Minkä ikäinen? Minä ajattelin tämän kokonaan. Metri 40 sulkapäässä. Niin. Ihan hetkinen. Olisiko se rippi? Koulun käynyt. 15. Nohan on naimalupa ja kaikkein. Aikainen mies. Kyllä aletaan renaamaan jostain tähän metsästykseen. Mä annoin omaan sen päällekkäispippusen tuohon kuikkaan juuri aloittaneelle metästäjälle. Se on sillä saanutkin jo sorsan ja tavian. Oho, no niin. Eikö ollut sekin paikkaali? Ei ollut, ei. Eikö mikään se oli? Lincoln. Ei ollut, kun se oli Armi Pettisoli. Armi Pettisoli. Italialainen. Oikein kaiverrukset ja kaikki. Joo. Miten sopa on sun haulikkoon vielä antamatta? Ei ole tullut sitä mitään. Siitä tulipa se. Tuli viestiä Instagramissa. No kato, mä en ole se sosiaalivastaava siinä puolessa. Niin... Pitää laittaa sinne sun sähköposti, niin saa laittaa sinne. Et laita mun sähköpostiin mitään tulemaan, koska tulee niin paljon tätä viestejä. Niin... Tekstiviesti. Niin on. 0400. Oh. Joo. Semmosia puuhia. Mitäs vielä? Mitäs?
Tää on katsoa kalenteria. Se on 16. syyskuuta. Tässä nyt me täästellään muutama viikko noita lintuja ja sitten hirvi hommi. Ei varmaan tule Lestijärveltä ihan joka päivä jaksoa, mutta nauhoitellaan kuitenkin. Ai podcast. Niin, ja vieraita tulee. Jos ne vain haluaa osallistua. Niin. Tai eihän niitä kysyyt. Niin. Lyö mikki pöytä ja puhu. Teippaa leukaan. Oh. Saa nähdä, innostuvatko. Niin, otetaan nyt aktiivisesti tämäkin, että meillä oli vähän puhetta, meillä on vähän vaan ongelmaa siinä, että kun tuo Aji asuu Perhossa ja no Aleksinkaan me asutaan tässä jo vierekkäin, että ollaan mietitty vähän semmoista toista kuvioa, että välttämättä nyt Aji ei tarvitsisi aina täällä olla, mutta nyt sillä kulma työmaa taas tähän lähelle tulee. Niin. Pääsee iltaisinkin viikolla. En kytikselle. Niin. Pitää nauhoitella. Vituut podcast. Mutta voitaisiin ottaa ainakin pari kolme jaksoa ehkä kuukauteen. Niin. Se oli muuten kutakuinkin eilen näitä aikoja, kun menin siihen porstuolle tupakille, niin kauris oli siinä pellolla. Tämä kun ajoi kuikan kautta, kun lähti. Niin ja ai että, miten hyvä video meillä tulee. Meillä tulee riistan käsittelystä. Aleksi ampui valkohäntä peuranni. Kyllä, siitä saatiin mennä. Kävi oikein tuota, tämmöinen 20 vuotta lihapalottelu jo. Joo, hommia. Se on ollut, ollut teollisuuspuolella niin ollut, kyllä. Mutta tota, on käynyt koulutuksia vetämässä myös näille seuroille ja kaikkeen. Niin oli mukava katsoa. Sekin oli 6 vuotta viimeksi tehnyt, mutta näytti se yhtä samalla lailla kuin polkupyörällä ajaminen, että kyllä se menee siinä. Niin. Kyllä. Ensimmäisenä se haukkuu Aleksin veitsit. Tietenkin. Mä otan vaan niitä 10 mukaan. Kaikki oli ihan paskaa. Niin, ja se pitäisi tuossa hommassa pitäisi olla hyvät puukot. On, siis joo. Se sanoo, että niinku, siinä on tärkeämpää niinku, yksi hyvä puukko ja sitten viiltosuoja käsiin. Kyllä, ja se puukon pitäisi olla semmoinen, mikä on joustava. Että saa melkein kaksinkerroin mennä, kun taittaa sitä. Nyt se menee sitä luuta pitkin hyvin. Kyllä, se oli ihan uusi meikäläisille. Mutta... Ja sitten mikä sä puhut, että niinku voimaa tietyssä asennossa. Niin... Ihan repimällä vaan irti lihat toisistaan. Se oli niinku ihan uutta mulle. Kyllä se valkohäntä, se on vielä miten se lähtee sitten repimällä, jos se on jähtynyt se liha? Eikö se tuossa lämpöisenä lähtisi paremmin? Varmaan jerkkua vaan tuohon. Niin. Ei kaikki tietenkään, mutta siis osa lihoista lähti ja sitten luistakin sähän... repimällä ihan pöytään vasten. Kun justi ampuu hirveenkin, niin tuota, siinä koittaa nylkeä sitä, jos se on vähän jähtynyt, se ei taho se nahka niin helposti lähtiä. Niin, tuosta nyt lähti kun nykäs. Että lämpöisen lähtee pariin. Niin se on. Kyllä, se tulee meille ristan käsittelyä vielä varmaan sitten hirviporukallekin opettamaan vähän siihen, miten saadaan lihat parhaiten talteen aina sitten. Ja tämähän oli tämä Pekka, hyvä ystävä, se mikä oli tämä firmankin, mikä se sanoi, mikä ihan työkseen tekee. Joku kivijalka. Kivijalka joku oli, niin sähän oli heti soittanut Pekalle, kun se oli nähnyt sen video, että mikä juttu tämä on, ja se oli sanonut, että oli sitten meidän mukana ollut, ja ne oli puhunut siitä, että pojat oli kiinnostunut, jos on jonkinnäköistä sosiaalimedian yhteistyötä, se oli heti ehdottomasti mukana. Niin. Kyllä. Että me laitellaan sitten siihen jaksoon, laitetaan yhteistiedot, niin se tekee ihan niin kuin ammatikseen sitä työtä ja tekee koulutuksia niitä, että jos jollain seuralla haluaa ottaa semmoisen koulutuksen, niin tulee pitää. Niin se on. Tiedätkö, mitä tuli muuten hapoa mieleen? No. Meidän piti tänään käydä Panimalla. Poi piip! Mutta tota... Onhan päivää sä vielä. Sä voit käydä huomenna siellä. Sanoit, että tehdään se vaan mainosvideo sitten vähän myöhemmin. Onnet sä huomenna töihin? Mene. Mutta ettei sä välttämättä mua sinä tarviikkaan. Otat kameran mukaan ja painat punaista nappulaa ja puhut paskaa. Niin. Eikä nyt joku lähde mukaan, joka pitää kamerasta kiinni vähän. Onhan siellä työntekijät. Niin, on se nätimpi kuvalta, kun sitten kuitenkin sitä Panimon puolta. Ja tosissaan Panimo X on meidän yhteistyökumppani tällä kaudella, ja tota, käytetään paljon myös heidän olueita sitten ruoan valmistuksessa. Ja... Joo, piti käydä siellä pikku mainosklippi tekemässä, mutta se taitaa taas siirtyä vähän. No, mä ainakin huomenna pyörähtäisin. Joo. Pitäähän nyt saada muutama saunaolut sitten teidän Lestireissulle ja Puolankaan. Niin kyllä, kaatoryypyt sitten. Niin. Semmosia touhuja. Hyvä, että tuli mieleen nyt. Mä en olisi välttämättä huomennakaan muistanut. No melkein taas voisi taas syö jallupolo vetoa, että sä unohdat sen huomennakin.
Tai en tiedä, se on kyllä, se on niinku kuitenkin tommonen oluttuote, niin se on, saattaa olla näin perjantaina mielessä. Niin se voi olla. Tuota, kyllä tuo 11 tuntia ihan täyttä härdelliä vei mielestä nuo vapaa-ajan harrastukset töissä. No näinhän se on. Mutta huomenna onneksi vähän rennompi päivä ja sitten on kesäloma. Ai että. Viikon sykleissä loma. Niin. Het toinen viikko. No mulla on taas alkaa 2 viikon lomaa itsellä. Ja... Mulla on 3. viikko. Silleen vähän ehkä harmittaa, kun meillähän oli silloin, kun meidän piti mennä Puolankaan, niin sinä viikonloppuna rallit. Mutta voi että nyt onkin sitten Jyväskylässä. Niin pääsee katsomaan ne sitten. En pääse. Se saattaa olla viimeiset rallit Jyväskylässä. Ei ole, kyllä ne taitaa tulla jatkoa. Tai no ei, en tiedä. Niin... Olisiko kuinka hantti? No niin, nyt siirrymme podcast-ralliosioon. Mitenköhän olisi kovaa? Olisi tämä, niin kuin, tämä meidän podcast, jos pääponsorina. Niin, kuinka hantin ralla. Joo, ei ihan nappula riitä. Ei tai ihan riittää. Tai voitte Tökolehtiä kuuntelijat laittaa. Niin, saa sen verran. Mutta hei, käykää vähän katsoa AJ sosiaalisen mediassa, miten hienon teippauksen äijä teki auto. Joo. Tai ei se mitään tehnyt, mutta... Niin, mä vaan painoin PIN-koodia OK. Niin, tuli kyllä nätti auto. Että. Joo, kamoteipit vetää sitten autoa. Se olisi kyllä Aleksinkin Fordin aika nätti. No, mä oon näyttänyt sitä kaikille niin... Sen verran enemmän on sitä pinta-alaa siinä, että kukaan niin. Ei ole vielä. Mutta tuohon nätiimpi on ehkä se lumikamo. Lumikamo on se helppo kuin pohjaan valkona. Tämä niin. Helppo ja helppo. Niin. Ei ehkä niin paista sieltä läpi. Hapo on ruokalähetys saa. Niin joo. Joo. Hei volttikuski, voit jättää ne siihen. Niin... Ei taida tänäänkään iltana vaimo silittää päätä, kun mennään nukkumaan. Ei näköjään. Joo. Kauas me ollaan nauhoitettu. 26 minuuttia 49 sekuntia. Aika nopeasti käytiin koko alkusyksy läpi. Niin, no silleen nyt nopeasti. Meillä on totuttu jauhaa tätä jergonia tässä. Niin. Mutta kun otatte mukaan nämä sitten, niin ottakaa työ aina vähän sitten vaikka parin päivän tilannekatsausta siellä. Te voitte vaikka Perhonkin jälkeen ottaa. Miten kyllä meidän Perhossakin, joo, niin. Jos saadaan meidän... Ville soittamaan vähän kitaraa. Tekee meille uuden intro. Niin jo. Sitä on pyydetty aika monesti, mutta. Joo. Nyt täytyy pikkusen tsempata sitä tai jollain. Jos se kysyttäisiin ennen kuin istutaan sen saunan lauteelle. Niin. Niin no se. Se yleensä aina sitten menee vähän siinä vihkoon se asia, kun sitä aletaan miettimään, minkälainen se voisi olla, niin ja aamulla sitten näin puhuttiin, niin sitten ei kukaan muista, että mitä puhuttiin. Niin. Niin. No tekee silleen, että ottaa sen mikrofonin sinne saunan lauteelle. Totta. Langotu. Niin. Joo, tässä on niin paljon peuhaa. Niin joo, meillä on pukkarista vetää sinne saunan. Niin. Toimii. Kyllä. Joo. Olisiko tämä jakso tässä ja häpistää viikonloppuna lisää. Joo. Lähdetään kahtoista kaurista. Nähdään kaajolla. Ei muuta kuin kuumia piippuja kaikille. No niin. Jeps, moro.